No niin, taas tulee videota sohvan pohjalta. Mulla on melkein 39 kuumetta tällä hetkellä. Meillä riehuu töissä joku flunssa-aalto ja totta kai se nyt saatana tarttuu muuhun. Treenit meni eilen päin helvettiä, tai no päin helvettiä, mutta mä tein penkis kolmosen ja 2-2 saralla 40. Että sitkeitä oli, kaikki painoa ja jotenkin olkapäät otti niinku itteensä reenistä, tai siis niinku silleen tuota niin kuin, jotenkin kroppa kipeytyy epänormaalilla tavalla. Sitten tänään mä olinkin kipeänä. Ei mulla niin kuin, limaa ei irtoa ainakaan vielä. Kurkku ei ole mitenkään hirveän kipeä, kun monella se on meillä tuo töisalan kurkkukivun tämä tauti. Mä heräsin aamulla niin 38,8 kuumetta. Ja nyt on vähän semmoinen niin kuin katujyrä alle jäänyt olla. Nyt oli 38,9. Tällä viikolla ei ainakaan tule mitään videoita. Ehkä sitten ensi viikon loppupuolella tai seuraavalla. Saatana, mä justi ostin kuukausikortin taas salille, niin sitten vittu heti kipeen. Helvetin 16. No, ei näille minkään voi. Palataan asiaan sitten, kun mä tervehdyn.